Morjens. Se olisi taas uutta jaksoa pukkaamassa kovaa vauhtia ja tällä kertaa Turusen Tuomo ystävineen Team Karhukoplasta lähti tänne Lounais-Suomeen meikäläisen kanssa peurajahtiin. Ja mikä jahti meillä olikaan? Kohta se teille selviää. Olkaa hyvä. Noniin! Se olisi Itä-Suomen ihmeet tullut tänne saaristosyliin ja olisi päivän agendana saada Sepelle eka kaato. No näin, olisi vähän niinku toiveissa aina. Sorkkakaato. Ja eilen tosiaan tultiin se 6 tuntia ihan niillä töihin, että kiitos vaan Mikko kutsusta. Eipä mitään. Tosiaan meillä on täältä hukkaa sen verran mantereen puolelle, että nyt lähdetään elämysmatkaille näitten kanssa. Venekyyti ja saareen, peura ja kauris kohteena ja katsotaan mitä tapahtuu. Mä luulen, että tästä tulee ihan hyvää päivää. Eilen otettiin löysät pois illalla, niin nyt on hyvä liikkua veneellä. Nyt on rento fiilis ja jännää hommaa, että itse ensimmäistä kertaa niin tämmöistä saaristojahtia ja Sepellekin ensimmäinen venematka, niin katsotaan miten meidän maakravuille käy tänään. Eiköhän se ihan hyvin mene. Kyllä se menee. Lähdetään katsotaan tuonempana. Niin. Näin tehdään. Hyvä. No nyt on merimatka taitettu. Toivottavasti saadaan Sepelle ensimmäinen peurakaato. Tai sanotaan näin, että sorkkakaato. Kaikki käy kyllä. Olisi aivan mahtavaa. Kovat on ootukset päivää. Kylläpä ihan suoraan sanottuna jännittää. Mutta on kyllä niinku aivan huikea fiilis, kun semmoista niinku tavallaan tekemistä, mitä et ole koskaan ennen tehnyt. Vaikka kaiken näköistä jahtia on tullut harrastettua niin oman koiran kanssa saaressa, niin jotenkin, en tiedä, vähän jännittää. Saa nähdä miten tässä käy. Laitan teidät seuraavaksi tuohon piipujuureen, jos sattuu jotain juoksemaan sopivalta hollilta, niin seuraavat pätkät on siitä ja sitten Jussilla ja Mikollan kanssa kamerat, niin jos tulee tilannetta, niin katsotaan miten miltä pojilla näyttää passissa. Ei mitään. Toista nähdään kaadolla. Saapi tulla. Katsotaan kuinka käy. Kortonkin on ihan hyvin. Sinne meni. Mitään tuostakin seuraa. No niin. Sepellä on ajo käynnissä ja valmiina olla. Hyvä! Hyvä! Huhhuh. Nyt on aika huikea fiilis. Hyvä Sepe! Hyvä Sepe! Hienosti poika!
Sepe ensimmäinen sorkkanuri. Hyvä. Voi vitsi, hienosti Sepe, hyvä. Hyvä. Oi että. Huhhuh. Nyt on huikea fiilis. Ai. Ei muuta kuin tuusen tak Mikolle. Aivan mahtavaa. Huhhuh. Hyvä Sepe, hyvä. Seuraava saari. Uusi saari, vanhat kujet vai miten se meni? Katsotaan kuin tällä kertaa käy. Toivottavasti hyvin. Löytyi lähes täydellinen passipaikka. Kalliorintees, kaatunut puu. Oikein hyvä. Asepussi mukana, saa pyllyn alle pehmuketta. Tuomo laskee kohta koira irti. Näköpeura on ollut siellä jo kerran, niin kuin, mihin tarjota koiraa. Ei se oo ku vuotella vaan. No niin, ja sieltäpä Sepe nappasi ajoon ja rupesi luppava oloinen pauke kuulumaan passista, niin lähdetpä kahtomaan miltäkä Jussin passissa näyttää. Jos musti laittaa rekin pohjaan. Jos ei laittanut, niin ei se ottaa kuolta. Jussihan se sieltä pätskäytti pari kertaa. Tai pari kertaa, mutta pari ötökkää nurin. Lähdetään kattoo mitä sieltä löytyy. Nyt toimi koira hienosti. Sepe ajeli kyllä hyvin. Tästä on hyvä jatkaa. Voi että miten hieno pukki. Tässä Sepe ajaa joku aikamies. Joo. Tätä reunaa ja vaikka Vislalla vaan ei se pysähtynyt, ammun sen siihen ja se tippui. Ja oli hyvällä melellä, niin sitten huomasin, että tuota röttää tuossa saakeli samassa polulla ja hätäpäässä ammun ensimmäisen ohi ja sitten se lähti lipettiin, niin en ollut ihan varma siitä ohilaakkauksesta, niin roimin sitten perään sen verran, että saa sen nurin. Hieno homma, onnittelut. No niin. Se oli semmonen saaristoreissu. Joo, tänä päivänä. se oli semmonen reissu, niin. Meniks tää nyt ihan ok? Ei oikein niinku heti löydy sanoja, että miten hienoa oli, että hyvin kyllä kulki. En tiedä. Aika lailla fiiliksiä on aikanaan ollut myös karhunkaadolla, mutta on kyllä nytkin, että sai nuorelle reverille niin kaatoja ja täytyy kyllä sanoa isännälle, että itelle tuli kyllä semmoinen fiilis, että oot sä ennenkin tätä tehnyt. Ei tällä ekaan kertaa oltu. Mä joskus yrittää. Ei kai kurjutta kummempaa. Otetaan pötsit pois ja mä lähden hakemaan venettä ja näitä ei raahata saaren läpi niin kuin se vasa. Nyt haetaan vene tohon lähemmäs ja rahdataan nää tonne mantereelle ja lähdetään ottaa takkia pois. No niin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.
niin, lähdetään. Päivän Toisen jahtiaamu jo. Just tuli koiraa tästä laske irti ja kohta on passi paikalla. Niin se 60 metristä niin kävelee pukki eteen. Eiköhän me tästä ainakin ajo saa aikaiseksi. No niin, se on jahtipäivä numero 2 ja Tuomo löysäili koiran. Se on näköjään otti jo ajon. Ajo käypi. Sitten vaan odotellaan. No niin, se aamu ensimmäinen peurapukki, mikä nähtiin siinä, niin se väisteli passit ja vaihto valtakuntaminen juoksi ja siitä niin saattiin koira sitten takaisin ja laskettiin uudestaan. Sipa nappasi pari kaurista ajoja ja luppaava oloinen mätkä rupesi käymään tulla Jussin passissa. Lähdetäänpä katsomaan, että miltäkään siellä tilanne näyttää. Hommatetaan. Minkälaista hommaa? Se, niin joo. Ei mitään. Sepellä oli ajo ja kauris tuli peltoon ja ammuin sitä ja se pyörähtää takaisin. En ollut ihan varma, mutta näin kyllä, että osuu. Ja sitten tuli toinen. Ja se näytti ihan terveeltä ja en sitä sitten ampunut. Ja ajo meni tuosta tuohon toiselle puolelle ja kohta tuli takaisin sitten se kauris tuohon peltoon ja sain sen ammuttua. Ja tästäpä tämä löytyi tämä ensimmäinenkin. Että se oli semmonen aamuvetäisy se. Mallisuoritus. No, jonkunlainen ainakin. No ei yhtään pöllömpi reissu Itä-Suomen ihmeillä täällä meikäläisen vieraana tällä kertaa. Ottakaa kanava tilaukseen ja ruvetkaa seuraamaan, jos ette jo seuraa, niin Instagramissa ja Facebookissa Coastline Huntingia. Siellä on kaikkea kivaa luvassa jatkossakin. Ei muuta kuin kiihkeisiin näkemisiin.